Oikein hienoa vuotta 2017 ja tervetuloa kauden ensimmäisen Pelicans TV:n pariin ja tuttuun tapaan tälläkin kertaa. Hienoja vieraita, mielenkiintoisia vieraita riittää. Aloitetaan kahdesta pelimannista. Tervetuloa Antti Tyrväinen ja Mikko Kous. Kiitos. No niin, lähdetään vaikka siitä liikkeelle, että molemmat on ikään kuin Ruotsin kausi vuodet on takana. Antti, mitä Ruotsista jäi päällimmäisenä mieleen? No, oli ihan huikea kokemus, että menin vähän ennen joulua sinne ja oli kyllä hyvä reissu, että vähän pääsi näkemään, että minkälaista kiekko siellä on ja mitä siellä tehdään. Aika kova kiekko siellä pelata, että kova vauhtista ja paljon tapahtumia ja hyvä yleisö ja fanit. Ja oli kyllä mahtava reissu. Mites Mikko, sä oot kiertänyt kanssa selkeä, kun Lahdesta läksit, niin sä oot kiertänyt useita eri seuroja, myöskin useissa eri sarjoissa. Mitä Ruotsista jäi sulle erityisesti mieleen? Se ei nyt mennyt sun pelaamisen kannalta ihan putkeen. No joo, eihän se nyt ollut sitä, mitä haettiin. Että eihän se, siis mies on ainakin kunnossa. Luisteltiin paljon ja joutui tekemään hommia. Että tuntui, että ei sekään välillä riittänyt, että vaikka kuinka kovaa reinasit, niin ei meinannut päästä. Et se oli taas yksi kokemus, että näitä tulee uralla ja nämä kasvattaa mua ihmisenä ja pelaajana. Et välillä tulee oikeasti ylämäkiä elämässä, että ei se ole pelkkää laskettelua. Että ihan hauska kokemus, ei mulla mitään hampaankolo jäänyt ja se oli selvä peli ja that's it. Mitä sä vertaat nyt Suomen ja Ruotsin liigoja? Aika monet asiantuntijat tällä hetkellä sanoo, että Ruotsin liiga on ehkä Euroopan kakkosliiga KHL jälkeen, niin onko se sun mielestä paikkansa pitävä väite? No, en mä sitä sano, että se on kovempi kuin KHL. Kyllähän KHL kumminkin niin kuin on se seuraava liiga. Ruotsissa siellä luistellaan paljon, siellä on tosi nuoria pelaajia, taitavia kavereita. Se on sitten torpedon lätkää, että joka paikkaa mennään niin kovaa ja luistellaan. Se yksilötaitohan on vähän kovempi kuin Suomessa, mutta niin, en mä nyt viitti sitä vertailla, että onko se parempaa tai huonompaa. Mä tykkään olla Suomessa. That's it. Miten Antti, sä ajattelet sitä, ainakin se tempo nimenomaan on se, mitä Ruotsin liigasta on paljon korostettu, niin korostuuko se peleissä? No kyllä, ihan ehdottomasti. Ei siellä paljon trappia näe, että se on ihan ylös periaatteessa minä koko ajan. Että ei paljon pakit maalin taakka jää, että aika kova tempoista peliä. Sitten kun mennään molempiin ikään kuin pelaajana vähän aikaisemmin, Mikko, niin sulla on täältä muun muassa varmaan ihmisillä muistissa vielä nuorten Suomen mestaruus. Miten sä itse koet, että sä oot muuttunut sen jälkeen, kun sä lähdit Lahdesta kierrokselle ja tulit nyt takaisin? No paljonhan tässä nyt tapahtunut ja nähnyt kaikennäköisiä juttuja, että kyllähän niin kuin on kasvanut ihmisenä tosi paljon, että ei ole vaan pelkästään se peli edellä, että kyllä tässä niin kuin muutakin on, muutakin elämää ja tollaista tulee, että kyllähän nyt järkeä on tullut päähän, että ei se oli niin lasten kengissä vielä silloin, mä olin nuori poika ja kaikki tekee virheitä ja se oli sitä elämää ja piste, että sekin piti kokea. No sä oot kiistaton lahjakkuus ollut ja olet tietysti tälläkin hetkellä niin kuin SM-liigan profiilipuolustaja, niin onko se nimenomaan myös urheilullisesti mielestäsi kasvanut? Henkinen kasvu on aika luontavaa, kun ihminen ikääntyy, mutta entä se urheilullinen puoli? No kyllä mä uskallan väittää, että se urheilullinen puoli, että kyllähän se, tuskin mä pelaisin sen, olisin päässyt KHL tai Ruotsiin tai tuollaiseen Sveitseihin, että kyllähän se pitää se urheilupuolikin olla kunnossa. Ja kyllä mä uskallan väittää, että kyllä siihen on tullut järkeä ja itse asiassa ruvennut vähän tykkäämään siitä reenaamisesta, että ei se ole pelkästään ne pelit. Että kyllä se on kiva reenatakin, että kyllä mä tykkään. Antti, sulla on sen Lahden ensimmäisen vaiheen jälkeen, niin sä oot käynyt Pohjois-Amerikassa, sä oot kiertänyt SM-liigassa, sä oot kokeillut tosiaan, niin kun sä oot Ruotsin liigaa. Mitä sun omassa pelissä sun mielestä näiden vuosien aikana on tapahtunut? Vai onko tapahtunut jotain erityistä? Niin. Mä oon aika monesti lähtenyt funtsimaan ja miettinytkin sitä, mutta en mä sinänsä näe, että onko siihen tullut mitään niinku uutta tai muuttunut. Että kyllä mä oon aina yrittänyt pitää se oma rooli ja omat hommat, niinku, että mitä mun pitää tehdä ja missä mun pitää olla hyvä. Ja tiedostanut sen, että millä se leipä tuodaan pöytään. Että
Näin täytyy. Totta kai sieltä on tullut kokemuksia eri paikoista ja hyviä ja huonoakin kokemuksia, mutta Mikko tuossa puhui, että varmasti ihmisenkin ollaan kasvettu näiden vuosien aikana, kun ollaan oltu reissussa ja tuolla muualla. Että mutta kiva olla taas takaisin Lahdessa. Mitä sä ajattelet siitä, kun sun pelitapaas käsitellään julkisuudessa, niin aika hämmentävä kuva välillä tulee siitä, niin kun siinä puututaan myöskin ihmisyyteen ja sun luonteeseen sillä tavalla. Niin tunnistatko sä itsesi niiden keskustelujen takana, että sua pidetään tämmöisenä varsinaisena kaukalohäirikkönä suorastaan joidenkin mielestä? Niin, onhan nykypäivän niin kuin medialla aika iso rooli tossa, että minkälaisen ihmisen ne haluaa tai minkälaisen pelaajan ne haluaa musta tehdä. Että kun katselee noita otsikoita ja kirjoituksia, mitä ne kirjoittaa, niin siellähän yli puolet ihan täyttä paskaa. Mm. Mutta mä oon aina ollut sellainen, että ihan sama mitä siellä kirjoitellaan tai mitä sanotaan. Että ei mua sinänsä niin kiinnosta se. Tällaiset tämä nykymaailma on mennyt, mutta ei se ole mua mitenkään häirinnyt. Mennään sitten nykypelikanssiin. Joukkueella menee tällä hetkellä millä mittarilla tahansa, niin tosi hyvin. Miten sä Mikko itse näet sen joukkueen? Missä sun mielestä tuli tietysti kesken kauden, niin kuin Anttikin on tullut, niin mitkä on sun mielestä joukkueen vahvuudet? No kyllähän toi yhtenäisyys on meillä, että kyllä mä sanoin, että toi on aika yhtenäinen jengi. Mä oon nähnyt monia jengiä. Et kyllä se, niin kun se antaa voimaa tuohon kevääseen. Et tää matka on vielä kesken ja kaikki tähtää siihen kevääseen. Et siellä oikeasti ratkotaan niitä, milloin merkitystä. Et koko ajan tää on sellainen kasvuprosessi koko ajan sinne. Että nyt kehitetään joukkuetta ja löydetään kaikkea uusia pikkujuttuja ja tollaista. Kyllä mä sanon, että se on se yhtenäisyys, että se tulee ratkaisemaan paljon kevään. Mitä Santti, teillä on joukkueen sisällä jopa vähän, saa semmoisen aistimuksen. Teille puhutaan tietysti paljon rohkeudesta ja tavallaan tästä oman panoksen tuomisesta, mutta teillä on vähän myöskin semmoista kylmän sodan meininkiä sitaateissa siellä, eli pelipaikoista käydään hurja kilpailu. Pysyykö se niin kuin aisoissa sun mielestä? Kyllä, se pysyy hyvin aisoissa. Et mun mielestä se on ihan normaali tilanne, että tuossa on kova kilpailu ja mun mielestä on hyvä, että siinä on kova vaatimustaso, että joka päivä pitää pistää parasta pöytää, että onko se reeneissä tai peleissä. Että sehän kehittää pelaajia eteenpäin, kun on kova kilpailu ja vaatimustaso. Että mä oon ainakin tykännyt siitä. Ja tietysti se, mikä on ilahduttavaa nähdä sen lisäksi, että Suomi on täynnä erilaisia jääkiekkoasiantuntijoita. Asiantuntijoita on ollut mukava nähdä se, että monessa yhteydessä nyt on ruvettu jo heräämään sieltä, oho! Lahdessa on yllättävän potentiaalinen joukkue tällä hetkellä, niin luuletko Mikko ihan aidosti, että se voisi jopa johtaa siihen, että Lahdessa tänä vuonna mentäisiin kenties pudotuspeleissä pitkälle? No kyllähän se meidän tavoite on, että ei me siitä lähdetä tinkimään, että me pelattaisiin jämäsijoista, että kyllä me lähdetään voittamaan sinne. Ja no on se nyt hyvä, että muutkin sen on hiffannut. Me tiedetään se, että meillä on mahdollisuus päästä pitkälle ja nyt jos muutkin sitä rupeaa hiffaa, niin sehän on meille etu vaan, että jengi rupeaa pelkäämään. Ja kun ajatellaan sitä, että teillä on ollut telakalla siis miehiä koko ajan, puolesta tusinasta vähän vaihdellen eri suuntiin, Antti, niin eikö siinä vaiheessa tietysti, kun kaikki on rosterissa, niin sehän alkaa kuulostaa jo aika pelottavan hyvältä kokoonpanolta, kaikki on kunnossa. No just näin ja toivotaan, että tulisikin kaikki kuntoon, että onhan tuossa aika paljon loukkaantumisia, mutta hyvä joukkue meillä on tänä vuonna, mutta se taas vaatii, että pitää tehdä töitäkin, eikä odottaa, että mitä sieltä tulee. Pitää olla valmis menestymään. Sitten muutama asia, yleinen asia SM-liigasta, yleinen huomio liigan tasosta, muutama asia puhuttiinkin. Mennään tähän kurinpitoasiaan lyhyesti vielä, kun Antti on tässä tietysti tapahtumien keskiössä myöskin. Niin miten sä itse koet tällä hetkellä? Jos mahdollisimman neutraalisti asiaa tarkastelet, niin miten se sun mielestä toimii tällä hetkellä, tämä SM-liigan kurinpito? Onhan se välillä vähän sellaista arpomista, että oikein ikinä tiedä, että mitä sieltä tulee. Ja sitten taas sekin on mun mielestä myös aika surullista, että Suomessa on se, että media pystyy vaikuttamaan tuomioihin älyttömästi. Eli sä uskot siihen, että tämmöinen voimakas paine niin vaikuttaa? Kyllä, ihan varmasti. Ihan varmasti, että se on
se on mun mielipide ja mun mielestä se on aika monen muunkin mielipide, että medialla on, vaikka se ei pitäisi niin olla. Mm. No sä oot siis tämmöinen periksi antamaton taklaaja luonne. Tästä on myöskin paljon keskusteltu. Saako SM-liigassa nykyisin enää? Uskaltaako SM-liigassa taklata? Niin. Kyllähän uskaltaa taklaa, mutta uskaltaako kovaa taklaa? No mitä sä vastaat niin siihen? No henkilökohtaisesti nyt joutuu aika pitkään miettimään, että miten sinne menee. Tuossa kun on muutama niin sanottu rikos alla, että jos vahingossa vaikka kolahtaakin, niin kuinka monta matsia sitten tulee. Että se on niin kuin, sitten aletaan puhua taas siitä, että pitäisi tuoda leipää pöytää kotiinkin. Että nämä on vähän kinkkisiä kysymyksiä ja en tiedä. Mutta näin, en osaa sanoa. Mites Mikko, sä tarkastelet vähän erityyppisenä pelaajana tätä tilannetta. Ja kun vertaat nyt vaikka Ruotsiin, niin mietis vaikka tätä taklauspeliä. Taklataanko SM-liigassa tällä hetkellä sun mielestä? No onko riittävästi oikeassa? Onko peli edelleen riittävästi kontaktipeliä? On se kyllä. Mun mielestä tää on fyysinen liiga. Täällä on vähän pienemmät kaukalot kuin on tuolla muualla Euroopassa. Se kuuluu tähän peliin. Se on niinku fakta. Okei, tulee ylilyöntejä, mutta sitten niinku, mitä sitten? Ei niinku, toi oli hyvä esimerkki, toi nyt oli ollut toi taklaus. Ja se oli puhas taklaus, ei sitten niinku coachit ei tehnyt numeroa. Siitä olisi voitu tehdä numero, niin todennäköisesti olisi saanut pelikieltoa. Et se on aina vähän niinku kaikkien syy, että jos sitä lähdetään liatsoon niitä taklauksia, niin totta kai sä saat siitä aiheen puhua medialle. Se niinku mua häiritsee eniten, että jos me ollaan vaikka voitettu 2-0 Sportti, niin sit siitä ei kirjoiteta lehtiin, vaan niistä kaikesta muusta, mitä siellä tapahtuu. Niin se niinku, me pelattiin oikeasti hyvää lätkää, 2-0, tyyli lätkämatsi, mutta sitten kaikki nuo temput pääsee siihen primetimelle. Mä en niinku ymmärrä, miksei voida laittaa sitä ja sitten pienellä laitetaan, että joo, et muutama ylilyönti tai tollanen. Se mua niinku ihmetyttää eniten tossa hommassa. Tulee Ruotsissa, tulee ihan yhtä lailla tulee pelikieltoja, mutta siellä saa sitten taas niinku ulkomaalaiset saa pelikieltoja, että se on mystinen homma siinä, että siellä tuntuu näköjään koko ajan olevan joku ulkomaalainen. Ruotsalaiset ei saa mistään, mutta siis se kuuluu tähän lajiin ja siitä on tehty nyt vähän turhan iso numero tuonne mediaakin, että joka vuosi niin kuin jotain tulee, että tämä on kontaktilaji ja tässä pitää tapahtua ja tässä kuohuu ja antaisi vähän tuon mediakin sen. Pantaisi vähän siimaa sinne, että ei koko ajan liatso, että puhuisi siitä pelistä. Tämä on niinku mun mielipide tähän asiaan. Sitten Antti vielä tähän päätökseksi se, että mitä sä ajattelisit semmoisesta, kun sä viittasit ihan oikein siihen, että tässä on juuri vähän hankala takana se, että kun on entisiä syntejä. Pitäisikö tässä niinku mennä esimerkiksi semmoiseen muutokseen, että kun pelikielto on kärsitty, niin sen jälkeen pelaajalla on tietty ehdollinen aika esimerkiksi. Ja kun hän selvittää sen ehdollisen ajan, niin tavallaan nämä vanhat synnit unohtuisi. Onko tässä jotain, pitäisikö jotain tehdä, koska tuntuu järjettömältä se, että sun siinä edellisessä pelikielossa 12 ottelua pelikieltoa, niin käytännössä yli puolet tuli entisistä synneistä. Mm, niin, tämä on niinku sitä keskustelua, mitä mun mielestä pitäisi niinku herättää vähän eloakin. Että siellä on nykyään, onko se 3 vuotta, mitä ne katsoo taaksepäin niitä. Sehän on järjettömän pitkä aika. Se on aika pitkä aika nimittäin. Ja se, että niin kun munkin tyyliset pelaajat, kun mä oon tehnyt sen rahan ja sen leivän koti pöytää sillä, että mä oon fyysinen ja mä taklaan. Mä taklaan enemmän kuin muut pelaajat, jos sä oot vaikka taitokiekkoilija. Niin ethän sä nyt paljon taklaa, mutta kun mun pitää joka ilta tehdä se mun oma duuni. Ja välillä niitä sattuu niitä vahinkoja, että kolahtaa. Mm. Niin se on. Eli sun viestis on nimenomaan myöskin se, että ehdottomasti pitäisi keskustella tämän järjestelmän muuttamisesta. No kyllä, mä oon sitä mieltä. Että kyllä se on niin kuin, se 3 vuotta on mun mielestä liian pitkä aika. Että pitäisi vähän niin kuin munkin kannalta miettiä, tai mun kaltaisten pelaajien kautta miettiä vähän sitä asiaa. Että minkälaiseen muottiin se voisi lyödä. Mutta tämä on taas sitä keskustelua, mitä pitäisi musta herättää henkiä. Ja siinähän media voisi nyt olla hyvänä apuna, kun ne kaikessa muussakin nostaa. Niin, no sehän se on. Tai pelaajayhdistys. Niin, sekin voisi olla. Mutta kun media haluaa nykyään kirjoittaa näistä ylilyönneistä ja tappeluista
ja siitä, että miten väkivaltaista jääkiekko on. Ainahan se on ollut fyysistä ja sieltä sattuu ja tapahtuu. Senhän takia yleisö tuleekin tuonne halliin, että ne saa nähdä vähän meininkiä ja maaleja ja taklauksia ja tappeluita. Sitten kun aletaan nysväämään, niin porukkahan niin sanotusti vituttaa se, että kun ei mitään tapahdu. Ja sitten ne ei tule enää uudestaan. Tämä on niin kuin... Ikuinen kierre, mutta, niin. Mutta hei, kun tämä kaikki keskustelu on välillä vakava henkistä, nyt päätetään tämmöiseen niin sanottuun kummelikevennykseen. Eli Justin Hotsman on myöskin vieraana tällä kertaa Pelikans TV:ssä, niin lyhyet luonehdinnat molemmilta Hotsmanista. Mikko. Ja ihan po finska, eli suomeksi. Kummeli. Oliko tämä liian raju viittaus? No ei siis, niin. Vai osuiko se jopa kohdalleen? Kyllähän se niin, apinaa koijataan. Voisi osua välillä. Että. Mut siis toisinpäin, eli siis Hotsi on koijaaja ja tota niin. Kyllä niitä on monia itse asiassa, kun rupeisi miettimään, mutta en muista niitä nimiä. Uikea on kaveri kyllä, täytyy myöntää. Kylmäpäinen niin. Jätkä. On pelimies. On. Mitäs Antti? No aika velikultahan se on, että aika monen persoona jää ulkopuolella, että mut hyvä lisä tohon meidän joukkueeseen. Hyvä. Kiitoksia Mikko, kiitoksia Antti ja ennen kaikkea menestystä Pelikanssin kevään peleillä. Kiitos. Kiitos. Pelikans TV jatkuu ja vieraat vaihtuvat. Vieraana nyt Justin Hotsman. Tervetuloa. Welcome, Justin. Thank you. So, how are you? I'm okay. I'm doing well. Are you sure? Yeah, I'm sure. Just, recovering. Obviously, I got the cast on right now, so a little bit frustrating to just be watching hockey and sitting around. But I'm going to start training and getting back in shape today, actually. And yeah, but I'm okay. What do you think? How long it takes when you're going to play next game? It's hard to say right now. In 2 more weeks, we're going to take more pictures, more X-rays of the hand, and see how it's healed. But it was 4 weeks minimum, so that takes us to at least January at the end of January with the cast. And then, of course, I need to strengthen my hand, and which they suggest may take 2 weeks. So I think at the earliest, the middle of February. But it's still unclear. I don't have very much strength. I can't even carry a bag of groceries right now. So, but middle of February at the earliest. Okay. Was it an accident? What do you think? It's tough to say. You know, we looked at the video, we slowed it down, we watched it over and over. Obviously I think it was a clean hit with his shoulder right to my chest, which is fine. And it just looks like he followed through with a slash, which is, may or may not have caused, the break. But, I think right now that doesn't matter anymore. However it's broken, it's broken. There was no discipline handed out, and we move forward. Okay. You played two years in Russian league. Mm-hmm. What was your memory from this league? Yeah, I have great memories from the Russian league. There was a lot of horror stories that come out of the KHL, unfortunately. But my story isn't one of those stories. I was fortunate enough to, have a few or a lot of good experiences. The first of those experiences was having two legendary NHL coaches. I had Paul Maurice as my first coach, who coaches the Jets now, and. Very well respected in the hockey world, and just an amazing hockey mind, and I loved just listening to him talk and learning under him. At that same time, I was playing with Evgeny Malkin in the lockout and Sergei Gonchar, so to have those opportunities was pretty special for me. And then the second year, I had Mike Keenan, which I think everyone knows. Iron Mike was my coach, and it was just really cool just to work under hockey minds like that. I had the ability to play in three different cities, which wasn't my goal at first. The first trade came as a shock, but the player that I got traded for wanted out of his city, and he was a first-class player, and my team was interested, and it just ended up that I was the guy that the other team wanted, unfortunately. But then I got to play in Vladivostok, which
9-hour flight from Moscow, but a lot of Asian influence and great support within the city for hockey. So I loved my experience in Russia. Yeah, and it's very tough league, and the level is very high. Oh, the hockey's. I mean, yeah, I haven't even spoken about the hockey yet. Yeah. You know, those are just my, you know, my experiences and my feelings. But yeah, the hockey is great. You know, every night the skill level is so high. I mean, it's you can't say enough. You know, I love the Russian style of hockey. I think I fit in well there. I got to play with great players that made me better. Zuccarello, O'Reilly, like I said, Gonchar, Malkin. So yeah, great hockey. And you know, my story is my KHL story is one of the good ones. Okay, this is your second visit now in SM League. Mm-hmm. Has anything changed since you played here last time? Not much, you know. Speaking as Lahti as a city, you know, for me and the Pelicans and everything, no, not much has changed, which is, you know, great for me. I was able to come in and it was such a smooth transition, you know, as it was the first time I came here too. The organization just makes you feel so at home. And, you know, but the league is, you know, a lot of skating. You know, you got to work hard, very tactical. And I think last time I got off to a slow start, but this time I knew what to expect. And obviously a little bit older and seasoned, and I was able to make a little bit of a even smoother transition. So, you know, not much has changed, but of course there's always a few different things. What do you think, what Pelicans fans can expect from the team in this season? You know, it's hard to say. I don't think they've been able to see our full team yet, you know what I mean? But I don't think it would change once everybody is even healthy, you know. You know that we're going to come out there and we're going to work hard. We're going to play a good team defensive game. This has been the most attention to detail on defense that I've ever, you know, played with. And not that I hadn't want to in previous years, but the coaches just demand it here more than ever. And maybe I was able to get away with a little sloppy defensive play in previous years, and not something that the most proudest part of my game. But now I actually take pride in my defensive capabilities, and so I think that is the key to our team. Obviously, I think we have one of the best, if not the best, goalies in the league. So you know that we're always going to get help back there. But hard, honest working team, I think, is probably the best way to say it. Okay. Mm-hmm. Mikko Kousa and Antti Tyrvänen also visited here mm-hmm. in Pelicans TV, mm-hmm. and they tell something about you. Mm-hmm. Do you want something to tell something about them? Mikko first. Okay. Yeah, I'm at a disadvantage. I was here when they were talking about me, but unfortunately I didn't get the clear translation, so I don't know if it was good or bad, but you know, KK, I told him the first day he was here, we actually had like a 3-hour team meeting trying to figure out what the identity of our team was, and we were talking about each player, and I told KK, I had never even spoken to him before, and I said, I don't know you at all, but I remember I hated to play against you when he was with IFKO my first time around, and I said, I hope that you're still that same player where other teams hate to play against you. And even this morning, I just saw him. It's the first time that I'm back at the arena in the morning, and I've been able to watch him play for a few games. I love watching that guy play. He's an electrifying player. He's great to have around the dressing room. You know, unfortunately, I haven't been able to be around so much, KK. But we are very lucky to have him. And I think, you know, Drew Garden has a very big loss in losing KK and our gang, for sure. Our gang, for sure. How about Antti? Antti, yeah, you know, you always know what to expect. You know, just a good, solid, hardworking leader. You know, I always joke around. I remember the first time I was here, Antti was just like, little Antti, like, to me. Like, and he's only like a year younger than me, but he was like the nice little, seemed like quiet guy, you know. And then it's like he went over to North America, and now he came back as like this, this wolf, or I don't know. Yeah. Team player, the epitome of a team player. Just like last game, you know he's going to stand up for you, and you know exactly what you're going to get. And I think talking even with other players on other teams, you know, he's almost feared around the league, which is not a bad reputation to have. You know, I think that's I love having him on our team, and I would hate to play against him. Okay, mm-hmm. Justin, thank you visiting in Pelicans TV, and we all hope that you will be soon
with the team. Thank you very much. Yeah, and thank you for having me. Thank you. Kauden aikana nähty monia hienoja maaleja. Tässä Pelicans top 5 maalit tällä kaudella tähän mennessä. 22-vuotias Pelicans kasvatti. Tali Vartiainen vastaan Emil Larmi. Vartiainen lähtee kuin kärmesmies kieptauttamaan ja voittaa 3-0. Olipa nätti liru ja Vartiainen näyttää, että Lahti syttykää tähän. Oli Pelicansin kannalta iso maali, että nyt on aika kiva lähteä tuohon erätauolle vielä hyvillä fiiliksillä, tuosta maali loppuu ja nyt on aika korkea ylämäki on kerralla nyt. 12 minuuttia on ottelua pelattu, vielä ei ole kunnon maalipaikkoa. Nähdään, ehtii sitten maali! 1.40 on ottelua ennätetty pelaamaan, kun Pelicans avaa tämän illan maalihanat. Se tulee melko varkain kuosuma. Rystyltä sinne napautetaan ylähyllylle. Ja Pelicans johtaa tässä Hämeen herruuskamppailussa 1-0. Kiitoksia tässä tilanteessa, kun on tasatilanteessa ja Pelicans pääsee jälleen ylivoimaan pelaamaan. Ja Pelicans maalin johdossa, se on 4-3 ja Iikka Kangasniemi tekee illan toisen maalinsa. Täydellinen laukaus sinne ylänurkkaan, Jussi Markkanen ei ehdi reagoida millään tavalla, siinä on hyvää maskia maalin edessä. Petteri Grönholm on näyttänyt pelottamisesta pois. Grönholm ja Karhu vaihtaa Penkilä näkyä, kun Kousu virittää aikansa ja tittaa siitä ensimmäisen maalinsa tähän kauteen. Kolmas peli Mikko Kousalle, teon pisteitä kasassa 3. Mikko Kousa yli 6 vuoden tauon jälkeen paluu Lahteen. Me on sanonut kolmas peli ja siitä aukeaa maalitili. Uronen ja Kosti Saipalta kaukaloon. Hodgman Batmania vastaan. Hodgman Vartalle siniviloissa saakka ja tulee sitten ne vahvasti suojat ennen kohti maalia, kun herättää tätä kiekko sisään kolpan juuresta. Näin on. Hodgman tuottaa taitturuuttaan, pääsee siinä näyttämään, suojaa pitkään kiekkoa ja livauttaa sen sitten tolpan juuresta ilmeisesti kinen sisään. Pelicans TV jatkaa ja nyt sitten on viereen istahtanut Pelicansin hallituksen puheenjohtaja Pentti Matikainen. Tervetuloa. Kiitos. Pena, aika mielenkiintoinen siirtymä. Eli tavallaan tulit takaisin SM-liigan pariin ja Lahteen. Tämä oli aikamoinen yllätys kaikille. Mistäs tämä juontaa juurensa? No tietysti tämä ratkaisu oli hyvin nopea ja ne muutama palaveri, kun istuttiin ihan päivän varoitusajalla alas, niin ajatukset kohtas ja ennen kaikkea mä olin otettu siitä, että mut haettiin tänne urheiluihmisenä. Eli tuomaan sitä kokemusta, näkemystä, mikä tämä 50 vuotta on antanut mulle tässä jääkiekon parissa. Ja siinä mielessä tilannetta helpotti, että täällä oli paljon tuttua alustaa, eli urheilujohtaja, entinen mun seurapelaaja, maajoukkuepelaaja Janne Laukkanen, Tommi Turunen organisaatiossa, mun entinen Lukon pelaaja ja Kari Eloranta, mun entinen maajoukkuepelaaja ja Pirin ja Nupen tunnen pitemmältä ajalta, niin tavallaan se operatiivinen taso, joiden kanssa myöskin puheenjohtaja joutuu tekemisiin, niin oli tuttu, että mä tunsin heidät myöskin ihmisinä ja mun johtamisfilosofiaan kuuluu, että mä haluan tuntea mun suorittajani myöskin ihmisinä, enkä vaan suorittajina, koska silloin kun ollaan kovassa paikassa, niin kuin tulosurheilussa, huippu-urheilussa ollaan päivittäin, niin korostuu, että sä tiedät ja tunnet, minkälaisten ihmisten kanssa oot tekemisissä. Mitäs sä niin kun omalta puoleltasi mielestäsi tuot tähän, koska niin kuin sanoit, että sulla on mittava kymmenien ja kymmenien vuosien kokemus seurajohtamisen lisäksi tietysti myös valmentamisesta, niin mitä sä erityisesti haluat nyt tuoda lahtelaiseen kiekkoon? No varmaankin sitä, että riittävän pitkällä aikavälillä pyritään kehittämään koko organisaatio, että
tulevaisuudessa ei voida elää, mutta tulevaisuuteen pitää tehdä myöskin sitten ratkaisuja, jotka kantaa riittävän pitkälle ja rakentaa organisaatio sille tasolle urheilullisesti, taloudellisesti, että Pelicans pelaa tulevaisuudessa vuodesta toiseen uskottavasti tällä kansallisella huipulla. Tämä on musta mielenkiintoinen, erittäin tärkeä mielenkiintoinen lausunto sen takia, että me tiedetään, että suomalaisessa urheiluelämässä näitä lausuntoja kuullaan harva se viikko. Eli pitkäjänteisyys, pelaajien kehittäminen, seuratoiminnan kehittäminen. Uskotko sä, että sä omalla esimerkilläsi ja yhteistyöllä te pystytte Lahdessa todella tämmöistä rakentamaan niin, että se on pitkäjänteistä? No mä uskon siihen, ja täällähän oli jo aloitettu, mä en sano, että tämä on mun aikaansaadus, täällä oli aloitettu jo tämä työ aikaisemmin, ja tähän vaan nyt rakennetaan jatkumoa, ja ollaan jo palkattu urheilujohtaja, joka vastuualueena on myöskin rakentaa sitä todellista jatkumoa, eli nuorten pelaajien löytäminen, tältä Päijät-Hämeen alueelta. Täällä on todella iso juniorirypäs, joka pitää pystyä paremmin hyödyntämään. Eli tämä luonnollinen kierto pelaajamarkkinassa, kun tapahtuu luonnollista poistumaa joukkueesta, niin pitäisi pystyä omasta organisaatiosta tuomaan sit sinne liigajoukkueeseen. Ja myöskin tähän, että mitä tänä syksynä on tapahtunut, niin on hyvä esimerkki, että kukaan ei huutanut, kun tässä on aika isokin loukkaantumisrypäs oli joukkueessa, että lähdetään pelaajamarkkinoille hakemaan pelaajia. Valmentajilta löytyi rohkeutta, uskallusta ajaa nuoria pelaajia sisään, antaa se esimerkki koko organisaatiolle tuonne nuorisopuolelle, että hei, on mahdollista tässä omassa lippulaivassa myöskin päästä pelaamaan, ja siitä pitää nostaa valmentajille hattu, ja myöskin kun sitä kautta pystyttiin niissä tavoitteissa, eli tuloksellisissa tavoitteissa, että ei tapahtunut mitään notkahdusta tuolla tulospuolella sitten. Miten sä ajattelet noin yleisesti, niin ollaanko Suomessa seurajohtamisessa, valmentajien palkkaamisessa, rekrytoinnissa, ollaanko me liian lyhytnäköisiä? No kyllä mun mielestä ollaan siinä mielessä, että me palkataan keväällä maailman paras valmentaja joukkueeseen, ja elokuussa jo on ensimmäiset esimerkit ollut Suomessakin, että liigassa on vaihdettu valmentajia, ja sitten siitä on tullut yksi, kaksi maailman huonoin valmentaja. Et kyllä silloin pitää niiden päättäjien myöskin pystyä menemään peilin eteen ja sanoa, että teimme mahdollisesti virhearvioinnin, että kyseinen henkilö ei ollut oikea henkilö tähän organisaatioon. Ja se vielä, nyt on ehkä päästy jo pitemmälle, että kun valmentaja erotetaan, niin ei häneltä pysty sitä ammattitaitoa viemään siinä erottamisessa pois, vaan se valmentaja pystyy selkäsuorana rintarottingilla jatkaa myöskin valmentajan töitä jossakin muussa organisaatiossa. Mutta on nyt kuitenkin riittävä aikajänne katsoa näitä tuloksia, niin kovin harvoin valmentajavaihdoksella on päästy ratkaisevasti parempaan lopputulokseen ajatellen sitä, mikä kaudesta tulee. Mm. Jos mennään ihan tämmöiseen hypoteettiseen kysymykseen, niin missä vaiheessa sun mielestä tulisi sellainen tilanne eteen, että tämä pitäisi vakavasti esimerkiksi harkita tämmöistä valmentajavaihtokysymystä? Pitääkö joukkueessa olla jo niin kovat ristiriidat, vai perustuuko se pelkästään joukkueen huonoon menestykseen, että tämä pitää tehdä tämä päätös? No mun mielestä menestys ei saa olla se ainut tekijä, koska niin kuin sanoin, että jos sä tunnet riittävän hyvin kaikki suorittajat myöskin ihmisinä, niin sä pystyt analysoimaan, että mikä sen ryhmän tilanne siellä on. Ja jos siellä on liian voimakkaita ristiriitoja, joita kyseinen henkilö eli valmentaja ei pysty niin kuin ratkaisemaan, niin silloin tarvitaan joku ratkaisu siihen, että tuodaan lisää sinne apuvoimia tai sitten vaihdetaan miestä, koska helpompi on vaihtaa se yksi mies, mutta se yksistään se tulos, se ei ole sen valmenta. Harvoin voi sanoa suoralta kädeltä, että se on vaan ja ainoastaan valmentajan osaamattomuutta tai heikkoutta. Kyllä siinä on tehty virhearviointeja monella taholla ennen sitä pelaajahankinnoissa, kun joukkuetta on rakennettu, että miksi on tulos huono. No sitten ihan ytimeen vielä. Lahti on siinä vähän erikoinenkin suurkaupunki, että meillä on todella Pelicansin historiassa vain se yksi ainoa liigamitalli. Sä oot vähän jo vihjannutkin siitä, että miten tavallaan pystytään rakentamaan menestyvää joukkuetta. Nivoppa se vielä yhteen, että lahtelainen jääkiekko tulevaisuudessa kamppailisi kenties vuodesta toiseen jopa ihan mitallisijoista.
No ensinnäkin se meidän oman juniorituotoksen taso pitää saada kovemmaksi. Se tarkoittaa sitä, että meidän pitää pystyä ohjaamaan mahdollisimman alas ammattitaitoista valmentaja-ainesta, että ne perusasiat opitaan riittävän hyvin, riittävän nuorena. Ja sitten tarjota sitä mahdollisuutta ja esimerkkiä, että he pääsee eteenpäin tässä omassa organisaatiossa, ettei tarvitse lähteä hakemaan niitä kannuksia jostakin muualta liikaseurasta kuin omassa seurassa, koska se on kuitenkin kaikkein helpoin. On. Tänä päivänä tulee niin nuorena pelaajat jo liikajoukkueeseen, että sit irrottaa kodista ja opiskelusta ja kaikista näistä, niin se ei ole yksinkertainen asia, vaan pyrkii, että rakentaa malli, että ne pysyy omalla paikkakunnalla. Ja näkisin, että se tärkein kuitenkin elementti, että me kaikille ikäkausille pystytään tarjoamaan todella ammattimaiset valmentajat. Meillä yleensä on se, että meillä riittää valmennusosaamista lähinnä sen takia, kun on taloudelliset resurssit, tulee kysymyksiä, että liiga valmentajille on vara, on pakko maksaa, mutta siitä kun lähdetään menee alaspäin, niin sitten siellä liian moni on otoihmisenä, joka ei pysty niin kuin täysmääräisesti satsaamaan siihen valmentajan uraan ja sen kehittymiseen. Sinne pitää löytyä ne keinot, miten mennään eteenpäin. Onko tämä, toki vielä lyhyt periodi Lahdessa, niin onko tämä vakuuttanut sut siitä, että Lahdessa voidaan rakentaa tämän tyyppistä kiekkomenestystä jatkossa? No mun mielestä tämä on ollut erittäin positiivinen kokemus ja havainto. Ja tietysti ulkopuolisena näkee helposti kaikki asiat. Ja kun on eri seuroissa toiminut, niin mun mielestä me ollaan erittäin hyvällä tasolla. Ja tiettyjä asioita on jopa siinä pisteessä, että en ole muualla kohdannut, mitä täällä on. Esimerkiksi tällä hetkellä meidän taloushallinto, joka on iso pala tätä bisnestä, niin on sillä tasolla, että me tiedetään lähes tunnin tarkkuudella, mitä tässä organisaatiossa tapahtuu taloudellisesti, ja se on iso kivijalka, meidän ei tarvitse elää mututuntumassa, ja ratkaisut perustuu myöskin hyvin pitkälle taloudellisiin asioihin, että ei lähdetä haihattelemaan niin kuin olemattomia asioita. Ja sitten muutama huomio vielä. Sinun kokemuksellasi se on enemmän kuin tarpeellista SM-liigasta ja sen tilanteesta. Miten sä näet tällä hetkellä SM-liigan aseman tässä suomalaisessa urheiluyhteisössä suhteessa siihen, että tulevaisuudessakin saataisiin huippupelaajia Suomesta? No edelleenkin mä sanon, että mitataan millä mittareilla tahansa, niin me ollaan suosituin urheilumuoto täällä näin. Mutta meidän on turha kuvitella, että se säilyy tämä meidän valta-asema tulevaisuuteen, jos me ei tehdä riittävän alhaalla tasolla määrätietoista, laadukasta, päivittäistä työtä, että me säilytetään tämä valta-asema tässä lajissa, niin se ei ole helppo ja sitä ei pysty tekemään yksi mies, yksi liigavalmentaja per seura, vaan se tarvitaan läpeensä siis koko valtakuntaa ajatellen. Ja jos ajatellaan liikaa, niin tämä on hyvin subjektiivinen mun mielipide, että herää kysymys, että onko meillä liian monta liigajoukkuetta tällä hetkellä, että pelien taso, vaikka positiivinen yllätys tänä vuonna Jukureitten tulosarjaan, niin on pystynyt kyllä täyttää paikkansa erittäin hyvin. Ja mä näkisin ehkä, että tilanne tulevaisuudessa, että me pystyttäisiin huippupelaajilleen tarvitsee tarjoa paremmat mahdollisuudet, että me supistettaisiin jopa liikaa, että virta KHL, Eurooppa, Ruotsi olisi pienempi kuin mitä se tällä hetkellä. Pohjois-Amerikalle me ei ole ikinä pystytty kilpailemaan eikä pystytä kilpailemaan tulevaisuudessa, eikä ole tarve, koska meidän pitää hyväksyä se asia, että tukee pelaajia, joilla on päämääränä NHL. Tehdä kaikki sen eteen, että joku päivä se unelma heille toteutus, eikä mustasukkaisesti taistella, ettei vaan toinen pelaaja lähtisi sinne Pohjois-Amerikkaan, vaikka se korvaus, mitä me sieltä saadaan, niin tuskin kattaa edes niitä kuluja, mitä me on uhrattu kyseiseen nuoreen herraan, niin sen pitkän putken aikana ennen kuin hän on tullut siihen pisteeseen. Pitäisikö sun mielestä liiga avata? No mä en ole ikinä hyväksynyt sitä ajatusta, että liiga on suljettu. Mä oon edelleenkin sitä mieltä, että silloin kun löytyy organisaatio, jossa on fasiliteetit kunnossa, jossa on talous kunnossa ja jossa on junioriorganisaatio kunnossa, niin liiga kättelee sen välittömästi tervetuloa tänne liigaan. Entäs karsinnat? No karsinta on siinä mielessä tietysti monessa maassa on positiiviset kokemukset,
Mutta jos mä ajattelen nyt tämän päivän liigan perspektiivistä asiaa, niin kyllä jos karsinnassa käy huonosti, niin todennäköisesti pönkä joudutaan laittaa ovelle ja on konkurssista kysymys, koska talousrasitteet on niin kovat liigassa. Mutta sekin on tietysti pitkällä aikavälillä hoidettavissa, että sopimukset tehdään sen mukaisesti, että se koskee vaan esimerkiksi pelaajien palkkioissa, niin koskee vaan liigaa ja jos tulee joku muutos, niin ne sopimukset raukeaa. Selvä. Kiitoksia Penaa vierailusta ja ennen kaikkea tietysti menestystä pelikanssille ja pelikanssin peräsimessä. Kiitoksia. Pelikans TV:ssä hienot vieraat sen kuin vaihtuvat. Tervetuloa isä ja poika eli Eero ja Marko Jantunen. Kiitos, kiitos. Lähdetään ensin Eero liikkeelle siitä, että tämä viikon lauantaina on hieno ilta IFK-ottelussa. Hall of Fame-nimitys tulee molemmille teille. Mitä ajatuksia se sinussa herättää? No en, se kai herättää sen, että joku arvostaa minua ja mun tekemistä. Ei se mulla oikeastaan, se on niin kuin jonkunnäköinen siitä työstä, mitä on tehnyt, niin on katsottu, että se on jotain sellaista, että haluat palkita. Mitä sä Marko ajattelet ensin siitä, että isä saa sen nimityksen? No tietenkin se on hieno asia, mä onnittelen isää siitä pitkästä työstä. Ja kun me puhutaan seuratyöstä, mistä isäkin palkitaan, niin tälleen pelaajan näkökulmasta, niin ilman seuratoimintaa, seurajohtajia ja tietenkin valmentajia, niitä olosuhteita, niin ei olisi meitä pelaajia. Ja se on se äärettömän tärkeä, että se on vielä paljon arvokkaampaa ja tärkeämpää työtä, että meille luodaan ne olosuhteet seuroihin ja sitten vielä ne olosuhteet niin kuin harrastaa, ne harrastusjäähallit ja tällaiset. Se on erittäin äärettömän tärkeä työtä, mitä isä on tehnyt lahtelaisen jääkiekkoilijoille. Entäs omalta puolelta? Tuntuuko se hyvältä, että lahtelaisen kiekkokoulun kasvatti saa tämmöisen huomionosoituksen? Kyllä, se on tietenkin isoin kunnianosoitus, mitä voi saada. Ja mä kyllä koen, että mä edustan just sitä lahtelaista kiekkopolkua. Kiekkoreippaan lahtelainen poika, sitten meni kiekkoreippaan touhuun mukaan. Sieltä sitten tuli hokireipas ja sitten on edustanut pelikanssia ja sitten maailmalla. Kyllä mä koen, että tämä lahtelainen Hagi Hall of Fame-valinta ja nimenomaan mä edustan sitä lahtelaisuutta, kiekkoreippaalaisuutta, hokireippaalaisuutta ja pelikanssia. Miten se ero, sä oot ollut mukana lahtelaisessa kiekossa, ihan, siis 70-luvulta lähtien tietysti, niin minkälaista se alkuaika sun mielestä lahtelaisessa kiekossa oli, kun itse tulit mukaan? 69-70 kaudella ja... Se oli sellaista, että jääkiekko oikeastaan ei arvostettu sillä tavalla, niin kuin mä sen ajattelin, että sitä pitäisi arvostaa. Ja se tuli vastaan niin monessa kohtaa ja sitten aina oli se jalkapallo ja jääkiekko ja sama seura. Ja sitten alettiin puhumaan 70-luvun alkupuolella siitä, että mitä saa erikoisseura. Ja sitten aina voimakkaammin eri puolilla sitä tehtiin. Ja siinä on sellainen historia, että Lampaisen Matti liittyy erittäin voimakkaasti ja Vuorella Jussi siihen asiaan. Me oltiin ensin apteekkari Jäntin kotona Koiskalassa ja siellä keskusteltiin sitten, meitä oli kai 5-6 ihmistä ja keskusteltiin, millä tavalla lahtelaista jääkiekkoa ja erikoisseuraa pitäisi. Sitten seuraavan kerran me oltiin Vuorella Jussin kanssa Lampaisen Matin saunassa ja siellä sitten keskusteltiin ja Lampaisen Matti kysyi, että milloin ne nuoret ovat sitten sen ikäisiä, että ne voi vastuuta ottaa. No sitten mä kerroin, että joskus siellä 9-7-4-7-5 seutuvuoden alkaa sen ikäisiä bileet ja harat ja kumppanit ja silloin ilon se vastuu ottaa. Niin hän sanoi, no joo, sehän on sitten aika hyvin, että hän huolehtii sitten siitä, että Elmu ja toi Ilpo tulee takaisin ja sitten siinä puhuttiin, että hänen pitäisi sitten tulla myöskin siihen itse mukaan. Ja samassa yhteydessä hän sitten totesi, että Ilpo etsii sitten henkilön, joka voi rahoittaa tai pystyy rahoittamaan, kun oli pankissa töissä ja sen peruja sitten löytyi. Artturi Niemelä, teollisuusneuvos. Ja siitä lähti sitten tavallaan se niin kuin asteittain kesti se asia, jotta se päätyi siihen 75
kiekkoreippaan perustamiseen, mutta siinä oli tehty 4 vuotta työtä. Ja sitä ennen oli sitten 74 perustettu tai tehty tällainen junioritiiminiminen, jossa Meritähän Jussin luona oltiin. Meillä pitäisi olla 4 kaveria. Roihan Vellu ja Riutan Risto ja Huovisen Veksi ja minä ja Meritähän Jussi. Ja siellä sitten mietittiin, että miten se juniorityö järjestetään. Ja sitten siinä päädyttiin, että tehdään tällainen junioritiimi ja se rupeaa itsenäisesti hoitamaan sitten juniorityötä koko Lahdessa. Ja niin me sitten aloitettiin ja kirjoitettiin 76 ensimmäinen paperi, missä sitten oli toiminta-ajatukset ja kaikki, miten se homma pyöräytetään käyntiin. Ja sitten mä joudun kirjoittaa sen paperin ja sitten me hyväksyttiin kaikki 4 ja siitä se lähti koko homma sitten liikkeelle ja me pyöritettiin sitten jonkun aikaa. Mut se oli mukava, niinku se mukava, niin, tämä on mukava kuulla tämä historia, koska mä luulen, että se on aika monelle lahtelaiselle vieras toi, että miten kaikki on lähtenyt liikkeelle. Miten sä, Jarna, itse, mitkä sun ensimmäiset muistikuvat on siitä, kun tietysti isä oli mukana rakentamassa organisaatiota, ja milloin sä itse niin kun ensimmäistä kertaa innostut, että mä lähden mukaan tuohon toimintaan? No, jos mä muistan oikein isän, mä oon ollut isän mukana jo pienestä vauvasta jäähallilla, että mä oon haistellut sitä jäähallin ilmapiiriä, kun isä oli kuitenkin seuratoiminnassa mukana ja tuonut mua sitten mukaan. Mä muistelen sitten tietenkin ekat luistimet mä sain ja sinne tonttilan Kokkokalliolla asuttiin, silloin mentiin siihen tonttilan koulun alaleikkarille ja siitä koulun jäällä alkoi se mun luisteleminen isän kanssa. Ja sitten me tultiin jäähallille, mä muistan ehkä, me käytiin katsoa junioripelejä, mä oon tosi nuoresta ollut siellä, oli näitä yleisöluisteluita ja sitten mä oon käynyt seuraamassa aika paljon niitä junioripelejä, P-junnuja pelejä ja sit mä olin aina liigaotteluissa mukana. Niitä mä aloin muistaa, että Riihelään muutettiin, mä olin siellä ekan luokalla ja mä muistan niitä ekoja muistoja, mulla on varmaan sitten otteluista, kun mä kävin seuraamassa, kun iskä oli tietenkin aina peleissä, niin mä sitten katoin sen ottelun. Meillähän se oli se tapahtuma, että mentiin jäähallin alle, silloin oli katsomoiden alla, oli paljon roskaa ja kaikkea, me etittiin sieltä aarteita ja oltiin hallipoikia. Sitten piti tietenkin katsoa peliä ja katsottiin peliä, mä seurasin sitten peliä tarkkaan. Sitten kun me tultiin kotiin aina, niin mä aika kovasti halusin aina keskustella ainakin niin kuin ylivoimapelistä ja tällaista. Ja sitten mä menin sitten mukaan, mä en muista tarkkaan, oli ne kiekkoreippaan, taisiko olla niitä kiekkokouluja ja sitten mä pelasin vanhempien. Faija nyt muistaa varmaan paremmin nää. Mä muistan, että mä oon pelannut siellä oli Koskelan pallit ja näiden 6-8 kamaa pelannut. Sitten kun aloittiin ja 6-9, mutta mä muistan, kun mun paita oli niin iso, se lepatti, kun se oli kuin mekko. Että mun piti tulla. Sitten jo ei enää voinut 6-8 pelata. Sitten 6-9 mukaan vähän ja sitten 7-10 ja sitten pikkuhiljaa aloin palaamaan omaikäisten 7-1. Että tällä se on ollut niinku, mä oon ollut aika... Eli sä oot elänyt jääkiekon parissa käytännössä koko ajan. Kyllä. Ja sit niinku siellä mun kirjassakin kerrotaan, niin et mullahan oli se... Et kun mä en muista, koska se kokemus on, että mä oon nähnyt, että on ollut se pukukoppi ja sitten siitä siirrytään jäälle. Niin mulla piti olla se oma, himassa oli se vessa, se oli mun pukukoppi ja siellä mä asuin ja kävin suihkussa. Ja siitä käveltiin omaan huoneeseen, jumalautta, siinä oli Antero Mertarannan selostusta. Oli käynnissä koko aika. On se kauheeta ollut teilläkin kotona kerta kaikkiaan. Mitä sä, Eero, ajattelet sitä, kun olet tietysti myöskin omaa poikaasi valmentanut paljon, niin milloin sä huomasit vai huomasitko sä Markon lahjakkuuden? Hänhän aloitti 7-vuotias, kun meni pelaamaan ensimmäisen kerran. Sitten oli joku lehtihaastattelu. Joku 7-vuotias oli varmaan Kokkokalliolta, 6- tai 7-vuotias. Silloin hän puhui siitä, että mitä hänen uransa on ja siinä hän totesi, että hän menee NHL tai johonkin. No sehän toteutui sitten, mutta hänen lahjansa, niin ne on tietysti siitä luistelusta lähtenyt. Että sehän näkyy sitten aika pienenä, koska hän luisteli villasukilla kotona lattioilla ja hänen historiassa on sellainen, että hän sai ensimmäisen mailan silloin, kun syntyi, niin Päijät-Hämeen, eikö tuohon vanhalle sairaalalle, niin kun hän tuli sieltä kotiin äitinsä kanssa, niin maila oli sitten kotona valmiina ja silloin ne pelijoukkue lahjoitti sen mailan hänelle ja sitten hän pelasi siitä lähtien, kun pääsi pystyyn, niin sillä se maila oli aina mukana.
se oli sitä historiaa. Emme sitten lahjat oikeastaan, niin ne tuli sitten matkan varrella, rupesi näkymään, että pysyy pystyssä kunnolla ja kiekko pysyy. Ja luistelu oli, ja sitten hänen pelilukutaito oli olemassa jo heti alusta lähtien, että hän niinku ymmärsi sen pelin, missä se kulkee ja miten se, miten löytää niinku itselleen paikan ja miten löytää syöttöpaikat ja miten se oli aika luontavaa hänelle. No sun kanssa on paljon keskusteltukin tästä valmennuksen filosofiasta, niin eikö niin, että tavallaan Markokin osalta niin semmoinen nimenomaan semmoinen yksilöllinen valmennus ja ennen kaikkea se taitojen kehittäminen, niin se on kuitenkin ollut se pääasia, vaikka joukkueissa on aina oltu mukana, niin kuitenkin ne taidothan on ne lopulta, mitkä sitten urheilussa ratkaisee. Niin, mun mielestä mä ajattelen sillä tavalla jääkiekossa ainakin, voisi olla muissakin lajissa sama asia, että pitää valmentaa yksilöä sillä tavalla, että se pystyy se yksilö suoriutumaan viiden pelaajan kanssa silloin, kun ne on yhtä aikaa, mutta sekään ei vielä riitä. Hänen pitää ymmärtää, että siellä on yhtä aikaa 10 pelaajaa ja niiden kaikkien liikkeet pitää niin kuin vaistota koko aika, mihin ne on menossa. Jos mulla on kiekko, niin mun pitää tietää, mitä ne muut tekee ennen kuin mä teen jotain. Ja se kiekollisen pitää niin kuin olla se, ja muiden pitää hakea paikat niille sille, että hän, se kiekollinen voi tehdä jotain. Ja sitä mä yritin hänelle puhua aina, että se on niinku se oleellista, että löydä paikka, mihin sulle voi syöttää, ja jos sulla on kiekko, niin katso, mihin syötät, jotta se peli jatkuu eteenpäin, ettei niitä umpikujia, mihin syötät. No lauantaina on todella siis äärimmäisen hieno päivä koko lahtelaiselle jääkiekkoilulle, jo teistäkin johtuen pelkästään. Mitä sä, Jarna, ajattelisit, että jos sun pitäisi nostaa muutamia päällimmäisiä muistoja Lahden ajoilta, niin mitä ne sun mielestä nyt juuri tällä hetkellä olisivat? Jääkiekosta. No tietenkin se, nyt äsken puhuttiin, niin se just toi koko kasvu, että pienestä pojasta se innostus, että jostain se on lähtenyt, on saanut mailla, sitten siellä kotona on villasukat ja on innostus TV. Mä puhun niin kuin esikuvista, ne on ollut mulle tosi tärkeitä ja niitä on varmaan tämän päivän junioreikin. Mulla on ollut ne omat esikuvat, mitä mä oon saanut. Kiekkoreippaassa on ollut Lainenekit, Eloranta, Mäkitalon Jamppa, sitten Frank Niili, sitten oli Nymanni, Toivosen Harat, kaikki nämä, ketkä pelasivat. Ne oli ensimmäisiä, sitten Venäjän maajoukkueen ykköskentät, molemmat se ensimmäinen, Mihailov, Haralov, Krutovi, Mihailov, Haralamov ja sitten Petrovi. Sitten tuli Krutovi, Makarov, Larionov ja Fetisov, Kazatonov ja sitten Tarasovin kirja mulla oli ja sitten Tikkanen, Kurri, Kretski, koko Edmontoni, tämä. Nämä esikuvat ruokki sitä mun lähtöä, sitten oma huone, sitten nämä piha. Nyt puhutaan näistä olosuhteista. Silloin oli jääolosuhteet, oli luonnon jäät. Että tietenkin tämä ilmastonmuutos on tehty marraskuun lopusta tuonne maaliskuuhun. Mullakin oli siellä riihellä, se oli alaleikkari, mihin mä voin mennä ja kaukalot harrastaa. Ja nyt pitää tuoda ne olosuhteet meidän nuorille. Me tarvitaan tekoja, että lisää jäähalleja ja Lahteekin, että päättäjät toivottavasti olette hereillä ja luodaan ne olosuhteet. Kerran tämä on tämä ilmastonmuutos tullut. Ja ne on niinku päällimmäisenä ehkä. Sitten tuo Lahden jäähalli tietenkin tuo koko se juniorimatka kiekkoreippaasta, ne hienot hetket, ollaan siellä jäähallilla, pikkupoikana eletään jäähallipoikaa, mennään katsomoitten alle, yleisöluistelus mukana, sitten ollaan siinä seuratoiminnassa mukana, ne turnaukset, kaikki siellä hienot hetket, meidän 7-1, koko se matka, hienot valmentajat meillä, maajoukkuepolku, Leijonista ihan pienestä pitää, siitä ensimmäisestä Pohjola-leiristä saakka jännitettiin päästä, se Hämeen alue, se aluesarja ekana, sitten päästään, ne jännitettiin, saako NHL-varauksen, se tuli, 20-pisten kisat, sitten se maajoukkue, taisteleminen siellä, koko tämä polku. Ja sitten tietenkin palaaminen Lahteen ympyrä sulkeutui, että oma poika näkee. Se oli kuitenkin hienoa aikaa päästä pelaa kotiin takaisin. Ja nyt kun me katsotaan, niin Pelikanssi luo 20-vuotinen historia ja meillä on hieno seura ja se vaan paranee tästä. Mitä sä, Eero, katselet? Millä silmällä katselet nykypelikanssia? Jos mä ajattelen sitä historiaa vähän taaksepäin, niin pitää muistaa se, että se pelikanssi, joka nyt on, niin se on pitkän historian tulos.
Lahdessa on aloitettu 34, siis mä puhun nyt Lahdessa, en Viipurin reippaasta, vaan Lahdessa on aloitettu jääkiekko jo 1934 Lahden luistelijoiden toimesta. Silloin on pelattu ensimmäinen peli ja siitä sitten on tullut tänne nykyiseen peliin. Siinä on seuroja ollut, jos Lahden luistelijoita, savunsyöjiä, on reipasta jos minkin nimistä ja sitten on peli kans viimeisenä. Ja ne ihmiset, jotka siellä on hallituksessa ollut joukkuejohtajana, valmentajina, pelaajina, huoltajina, sitten on vanhemmat, yritykset, jotka on toiminut ja sitten katseleva tai se yleisö, joka on tullut katsomaan, ne kaikki on rakentanut tätä. Ja ei se yhden ihmisen souvu. Se on koko tämän pitkän perimän. Siellä on ollut huonoja ja hyviä hetkiä ja nyt katselee sillä tavalla sitä, että peli kanssa on hyvässä kunnossa, ymmärtääkseen tänä päivänä. Samoin junioripeli kanssa, joka tarkoittaa sitä, että Päijät-Hämeä kokonaisuutena on eräänlaisen sateenvarjon alla. Ja sitten riippuu siitä, että mitä seuraavaksi tehdään. Ja luojan kiitos, että jääkiekko on sitten vihdoin viimein Lahdessakin se laji, mikä sen kuuluu olla. Hmm. Sitten vielä tähän kauniiksi lopuksi, Eero, niin millä silmällä sä tarkastelet tuota omaa poikaasi tuossa vieressä? Me tiedetään, että siihen liittyy loistava, hieno pelaajahistoria, ja siihen liittyy myöskin myrskyisä elämänhistoria, josta on tietysti tehty hieno kirjakin, joka on saanut ansaittua huomiota. Niin miten sä häntä nyt sinä kattelet, kun te lauantaina olette juhlakaluja? En mä tiedä, samaa poikaa se onko ennenkin. Hieno mies. Ihan. Onneksi on saanut paskan puolelle. En mä tiedä. Se täytyy muistaa, että mä oon nähnyt hänet ja vaimon kanssani 17 ikävuoteen. Se on sen nurkissa pyörin. Mm. Sitten lähtenyt maailmalle, eli irrottautunut kotoa. Ja sitten seuraava kerran me ollaan niin kuin enemmän hänen kanssa oltu tekemissä 2006, kun hän tuli takaisin Lahteen. Sillä välillä hän on sitten jossain ollut ja se mitä mä oon hänen kanssa ollut tekemisissä, se on ollut puhelimen välityksellä tai sitten käyty normaalisti kylässä. Ja samanlainen hän on nyt kuin silloinkin periaatteessa. Ja sitten se aika, joka on 2010-2015, niin se nyt on vähän erilainen aika ollut kuin ne aikaisemmat ajat. Ja onhan se tietysti, jos nyt on kirkas silmäinen ja kirkas otsainen. Niin. Niin eihän siinä mitään. Eihän isä voi olla silloin muuta kuin tyytyväinen. Ei mulla ole mitään. Et kyllä mä näen yhä edelleen samanlaisen ihmisen kuin silloinkin, että se vaan välillä oli hukassa. Tässäpä se juuri tulee se musta hieno salaisuus esiin. Sä toit sen juuri oikein esiin, että minnekä se poika on sieltä kadonnut. Mitäs Jarra, sä katsot isää tässä vaiheessa? Löytyykö sieltä sama heppu, joka siellä on kymmeniä vuosia ollut? Joo, totta kai. Siellä se on ollut tukena ja tietenkin tämä oli meille kovaa aikaa. Sitten mä sanon, että niin kuin Faija tuossa äsken kertoi, että sit mä oon ollut aika omillaan. Sitten tietenkin tuli mulle se sairastuminen. Se oli meidän, mutta ei isä ja äiti ole tietenkään hyljännyt. Että ne on, se on niin kuin kaikille läheisille. Se on helvetin raskasta sellainen, kun näkee, että varsinkin päihderiippuvuus, se on vittumainen sairaus. Se ollaan saatu niin kuin kuriin. Ja kyllä mä näen niin kuin Faijan ihan samanlaisen. Meillähän on ollut sellainen historia, että mä olin ulkomailla, mutta me ollaan tehty kaikki sopimukset. Kari Pekkarinen ja sitten Faija on ollut mukana, että lähestulkoon Matti Väisen, mutta jokainen niin kuin sopimus. Että siinäkin on ollut hyvä ajatella mun tuota kiekkokokonaisuutta, ammattilaisuutta, niin kuin ymmärtää sitä sopimuspuolta ja miten neuvotellaan sopimustekniikat. Mä oon ollut aika itse mukana rakentamassa joka sopimusta, ollaan keskusteltu aina Faijan kanssa ja mä oon sitten Pekkarisen Kariin luottanut. Että mä oon aina ymmärtänyt, että juristia tarvitaan. Suomen kieli on sellainen, meillä on laki ja se sopimustekniikka, että ekana neuvotellaan sopimukset kuntoon ja sitten tehdään duuni. Ja se on aina ollut, ja mä oon ollut siitä ylpeä, että mä en ole yhtään sopimusta tehnyt kesken kauden. Mä oon siinä mielessä vanhan liiton mies, oli loppuun asti, että ekana tehdään työ ja sitten kauden jälkeen neuvotellaan. Ja se meni mulle ihan loppuun asti niin. Ja siitä mä oon niin kuin ylpeä, että tiettyjä lainalaisuuksia. Vaikka sanotaan, että ne muuttuu ne asiat, mutta ei ne mun kohdalla muuttuu. Kiitoksia Eero ja kiitoksia Marko vierailusta ja ennen kaikkea vielä kerran hienot onnittelut Hall of Fame-nimityksestä. Kiitos. Kiitoksia.